Kyllä olet. Aivan liikaa nykyään nuoret etenkin vertaavat itseään toisiinsa. Paras uskoa vaan, että on normaali. Dear Ekki, et vittis vähän valasta meitä. Miten tehdään fritsu? Siis pitääks purra, imee or what? Kaikkea asioita kysytty, mitä suunkin voi keksiä. Ei koskaan saa väheksyä, vaikka se olisi kuin simppeli se kysymys, mutta se on sille henkilölle hyvin tärkeä. Joku nuori kirjoitti tyttö, tähän on työtänyt sinne nyt kurkkua vai porkkanaa, ja osa oli sitten katkenut sinne tai jotain. Mä olin vastannut, että ei se nyt ole ihan mikään kompostikaan se emätin, että huumori keventää, täytyy aina muistaa se, että huumori keventää. Että sitä voi käyttää, mutta hyvin harkiten. Ja yrittää pitää itsensä avoimena, tarttua tilaisuuteen, niin kuin sanonta kuuluu, carpe diem. Ja opetella luottamaan itsensä. Haaveet ovat hyviä, ei ne kaikki ollenkaan toteudu, mutta se antaa uskoa taas hyvää lisäuskoa tulevaisuuteen. Ehkä tässä nyt joitakin pointteja.